music used to make me smile. And I knew that if I had my chance, I could make those people dance. And maybe they'd be happy for a while. Terve! Se olisi perjantai 25.4. Ja tuossa edellä näkyy tämän viikon treenit, joita siis tosiaan ei ollut kuin 2. 4 niitä olisi pitänyt olla, mutta tuli sitten kipeäksi. Niin jäänyt 2 treeniä tekemättä. Tuossa tosiaan maanantaina yläkroppatreeni, tiistaina alakroppatreeni. Tuossa tiistai alakroppatreenissä alkoi tuntua vähän semmoista outoa lihaskipua. Jännästi sattui reisiin ja selkää. Semmoinen niinku omituinen lihaskipu. Ja treenin jälkeen tuli niinku tosi kipeäksi lihakset. Ja mä arvelin, että onko nyt ihan kunnossa. Että jotenkin jännä tuntusta. Sitten keskiviikkona iski tää flunssa vähän pahemmin. Keskiviikko oli vielä normaalisti töissä. Enää alkoi olla melko tukossa ja kurkku kipeä ja yskitti ja semmoista perusflunssa-oiretta. Ja sitten tossa eilen tosta aamuna kun heräsin, totesin, että nyt on kyllä niinku ihan vituun tukossa ja kurkku on kipeä. En ollut silloin yöllä saanut oikein nukuttua, kun sattui tonne kurkkuun. Ja aamulla sit mittasin kuumea, 38 astetta kuumetta. Ja ei kun töihin viestiä, että en voi tulla. Että on kipeänä ja sitten aika lailla koko eilisen päivän makasin sängyssä. Välillä oli kylmä ja välillä kauhean hiki ja välillä kylmä ja välillä kauhean hiki. Silmät vuoti ja nenä vuoti. Kurkkuun sattui. Perus flunssaa. Aika heikko olo oli eilen. Nyt tänään onneksi pikkusen parempi. Nenä nyt on tukossa, niin varmaan kuuluu. Silmät on vähän punaiset, niin kuin varmaan näkyy. Mutta tänään on pakko lähteä tuonne Vierumäelle. Nyt ei pysty. Nyt ei toivottavasti tuu enää niin kuin nousi kuume. Pysyis pelkkä tää tukkosuus. Toivon ainakin kovasti, niin huomisesta tulee ainakin raskas päivä. Pitäis jaksaa kunnialla vetää loppuun asti. Mutta treenejä tosiaan tälle viikolla ei nyt enää tuli vaan 2 ja toivottavasti maanantaina päästään taas palaamaan
normitreenirhytmi. Jos olisi vielä 1,5 treenikiertoa jäljellä tätä, tai no 1,7 treenikiertoa jäljellä tätä ylläpitokautta. Ja ensi viikolla tosiaan 4 treeniä ja sitä seuraavalle viikolle 3, 2 kovaa ja 1 tommonen kevyt treeni, että kevennetään tuohon vielä vähän ennen kuin toi dieetti sitten parin viikon päästä alkaa, niin päästäisiin freshina aloittamaan. Sitten toivottavasti ei sitten sairastella. Et siinä mielessä, että jos jossain vaiheessa nyt piti sairastella, niin tää oli siihen sairasteluun ihan hyvä kohta siinä mielessä, että se ei osu dietille eikä tuohon kehityskaudelle. Että osu tähän ylläpitokaudelle. Aika tehokkaasti toi kuume eilen kuivatti, vaikka söi kyllä ihan reilusti. Söi kaikkea paskaa ja söi karkkia ja kaikkea mikä nyt maistuu, kun ei oikein meinaa kipeänä maistuu ruoka, mutta söi kuitenkin reilusti kaloreita ja siitä huolimatta 3 kiloa tippu painoa. Aika paljon se kuume kuluttaa tai ainakin kuivattaa. Mut joo, eikä tässä tällä kertaa sen kuumempia. Toivottavasti muut ihmiset on pysynyt terveenä ja pysytte terveenä. Ei tää nyt kiva ole tää kipeänä oleminen. Kaikille hyviä treenejä ja viikonloppuna Vierunmäelle tuli aina hyvää kisaa. Toivottavasti onnistutte tekemään kovan tuloksen. Tulkaahan moikkaamaan kaikki tutut ja tuntemattomat. Ja sitten tosiaan, jos sitten paikan päälle pääset tulla katsomaan, niin täältä minun Tupea-kanavalta tulee liveä molemmilta päiviltä. Että lauantaina alkaa 9 aamulla ja sunnuntaina alkaa myös 9 aamulla. Lauantaina oli pitkä päivä, se loppui vasta joskus alkaa palkintoja 18.30 ja sunnuntaina olisi vähän lyhyempi päivä. Mutta vaikka tiedän, että tulee raskas viikonloppu, niin tulee kyllä myös todennäköisesti hauska viikonloppu. On ollut niin kiva aina olla noissa kisatapahtumissa, nähdä tuttuja ja semmoista. Mutta nyt lopetellaan tämä video ja palataan reilun viikon päästä. Moro!